Huomenta kaikille. Tässä videossa mä haluan näyttää tällaisen poikavauvalle kortin, jonka mä sain äsken valmiiksi. Ja tämän kortin mä nyt otin sitä varten tähän esittelyyn, koska mä oon käyttänyt Kukkasten keskustassa näitä miniprinssejä, jotka on nyt päivitetty verkkokauppaan. Ja tää on nyt tällainen, siis tällainen double sidestep card, eli tämmönen, missä on kaksi paneelia sivussa, ja sitten on tämä liikkuva paneeli, jossa on täällä keskellä, että on niin kuin käännetty toisinpäin. Mä löysin netistä ohjeen tähän. Ja mä olen tänne keskipaneeliin leikannut silhuetilla nallen ja potkupuvun. Ja sitten tuonne taakse mä vaan pistin muutaman kiekuran, koska ne ei sieltä paljon näy muuta kuin yläreunastaan. Ja sitten niiden alla on tuommoinen kuviopaperi Hartfeltin paperikosta. Kukkaset mä olen tehnyt Hartfeltin Botanical Rose leimasimella ja sitten tällä Botanical Rose Wings stanssilla. Ja tämä väri oli muistaakseni Weathered Wood, mikä on Distress Inkillä, tämmöinen ihan vaalean sininen. Ei kirkkaan sininen, vaan vähän semmoinen puuterinen sininen. Nämä kiekorat on myös yhdestä Hartfeltin stanssista. Ja tämä kukkane on muotoiltu ihan sellainen perusmuotoilu, eli ensin käännetään leimasin puoli alustaan päin, käydään terälehdet läpi semmoisella sopivan kokoisella pallopäätyökalulla ja sitten käännetään ja painetaan hiukan tuosta keskeltä. Ja nämä pienimmät mä olen rytännyt vähän enemmän, että mä oon saanut tuommoisia pieniä nuppusia kasoja ja sitten sen tänne mä oon tehnyt jonkun muutaman nupunkin täällä kortissa. Ja sitten monesti käy niin, jos ei malta ensin asetella koristeita, niin käy niin kuin mulle nytten. Eli mun piti tää poikavauvalle laittaa tähän etupaneeliin, mutta mä olin tän ison kukkasen jo liimannut ja mä en halunnut sitä ruveta repimään pois. Niin se, tämä sana ei mahtunutkaan sitten tohon, joten sitten mä tein niin, että mä otin palan asetaattia, liimasin sen sanan asetaatille ja pistin tähän aukon päälle. Eli se on vähän niin kuin osittain nyt ilmassa, eikä se ole kuitenkaan niin, että se häiritsisi noita koristuksia mun mielestä. En ole sitä sen enempää koristellut. Mä en laittanut tähän nyt mitään kimalteita. Että on hyvin tämmöinen mattakortti, voisi sanoa. No, noiden kukkasten keskellä on nyt niitä miniprinssejä. Mä yritän zoomata pikkasen lähemmäs. Katsotaan, tarkentaako. Ja tää on nyt semmonen yksi niistä värisekoituksista kuin Seize the Day, eli ANC844. Ja siinä on kaunis tommonen vihreä turkoosi ja olisiko toi yksi semmonen vaalea hopee. Tosi kaunis värisekoitus. Ja ne mä olen liimannut sellaisella liimalla, joka kuivuu läpinäkyväksi. Tai sit voi käyttää tätä glossy accenttia liimaamiseen, mutta siinä kohtaa täytyy muistaa, että kestää kuivuu kauemmin. Ja mä olen nyt kaatanut tähän lautaselle tämän väriosan siitä värisekoituksesta. Eli näin. Ja tosissaan nämä on muovia, tai mä en tiedä, onko se muovia vai mikä toi materiaali on, mutta ei ole mitenkään sähköistä, pyörii joka paikkaan, jos ei ole joku Tidy Train-tapainen systeemi tai ihan lautanen, mistä saa sitten takaisin purkkiin ne. Ja viime videolla pohtisin sitä postittamista, koska toihan on nyt purkissa. Ja se on isompi, mitä toi helposti kuori antaa myöden. Niin jos haluaa purkissa sen postituksen, niin siinä menee sitten pakettimaksu. Mutta jos haluaa, jos haluaa vähän alemmat postimaksut, niin mä voin tyhjentää tämän purkin
minikrippussiin, ja nämä ei ole sähköisiä, eli ne saa tosi siististi tää pussista lusikalla laitettua tai jollain. Niin tyhjennän minikrippussiin, ja sitten toki mä kirjoitan tähän päälle, että minkä värin olet ostanut. Niin silloin mahtuu siihen helposti kuoreen useampikin näitä. Mutta siinä tapauksessa, että purkin saa avata, niin laita siihen tilauksen viestikenttään vielä viesti, että saa tyhjentää purkin. Niin koska sitten se postittaminen hidastuu, kun mun täytyy laittaa kyselyä, että saiko sen purkin avata vai ei. Ja jos siihen on otettu helposti kuorimaksu niin tai postitus, niin sitten täytyy ruveta varmistamaan, jollei siinä on erikseen, että tyhjennä vaan. Näin. Eli toi on tommonen ja tällainen kortti mä sain tänään valmistumaan. Ja nyt on Hartfeldilla lähtenyt ne Botanical Rose ja Botanical Wings tuotteet Suomeen päin. Eli ne on varmaan ensi viikon loppupuolella sitten mulla. Ja tulee nyt tällä kertaa nopeammin, valitsin eri postitustavan. Mutta hyvää sunnuntaipäivän jatkoa. Jos on kysyttävää, niin laittakaa viestiä vaikka sähköpostiin. Heippa kaikille!